tuolla, se näyttää tuossa niin kuin... Lämpimästi tervetuloa Nappipodcastin pariin. Tämän 10. jakson kunniaksi täytyy ottaa tämmöinen 5 minuutin akateeminen myöhästyminen. Uskomatonta 5 minuutin vartti. 5 minuutin akateeminen vartti. Niin uskomatonta kuin se onkin, niin joka kerta kun testaa vehkeet etukäteen, niin pelittää. Sitten kun pitäisi lähteä homman rallattamaan, niin joku aina pikkusen porsii. Tällä kertaa nettiyhteys tuossa vähän otti omaa aikaa niin sanotusti. Me ei varmaan koskaan tulla pääsemään sinuiksi tämän tämmöisen digiään sielunmaisemaan. Me ollaan niin liian vanhoja siihen. Meidän lapset sitten taas, niin nehän on suorassa synkassa niin kuin ton kanssa te pelittää niin kuin aina. Ollaan tänään Lauttasaaressa, lauttasaarelaisessa keittiössä, ja koska meillä aiheena tänään on pelko, niin on itse oikeutettua, että me ollaan tämmöinen keittiöpsykologia äärellä, ja meillä on varmaan yksi tämmöinen kovan luokan osaaja ja tämän alan erikoisnainen paikalla. Joo, lämpimästi tervetuloa minunkin puolesta. Ja tänään tosiaan pelko aiheena, se on aika laaja aihe. Ja tästä aiheesta tänään jutellaan Johanna Nordbladin kanssa. Tervetuloa Johanna. Kiitos. Mahtavaa, että ollaan saatu tulla sinun keittiöön. Ja voitaisiin ihan alkuun vähän puhua Johannasta. Jotkut teistä saattaa ehkä Johannan tietää, tuntea, mutta mä tuossa mietin, että miten sua lähettäisiin, mitä me nostettaisiin tässä alkuesittelyssä. Ja yksi varmaan semmoinen merkittävä juttu, mitä aika isosti uutisoitiin tuossa tämän vuoden puolella, niin sä rikoit vapaasukelluksen, oliko se jään alla tapahtuvan vapaasukelluksen maailman ennätyksen sekä naisissa että miehissä. Joo. Ja onneksi olkoon. Kiitos. Aika kova. Onneksi olkoon. Se on siis jotenkin mä muistan silloin, kun sä olit menossa sitä tekemään. Ja itkin varmaan, että olisi pakko mennä. Mä muistan, että sä olit sun siskon Elinan kanssa menossa pohjoiseen. Ja mä olin teidän jossain IG-live-lähetyksessä silloin pätkän aikaa mukana. Me juteltiin siitä ja olitte jossain Posion kohdalla matkalla sinne paikan päälle. Ja toki siis sulla on muitakin merittejä vapaasukelluksesta ja sukeltamisesta. Ja kyllä mä jotenkin luonnehtisin, että sä oot aika spesiaali nainen, jos näin voi sanoa. Että sä harrastat semmoista lajia ja oot siinä ammattilainen. Se ei ole pelkästään harrastus, vaan eikö voi sanoa, että se on ammatti? Joo, puoli. Puolammatti, joo. Nyt sukeltaminen ilman laitteita. Ja sitten vielä tämä jäänalla sukellushan tapahtui siis pelkät uimapuku päällä ilman räpylöitä. Ja sitten mun pitää luntata nyt täältä, että se oli 103 metriä ja se kesti se sukellus, oliko se 2:42. Joo, varmaan 2:42 tutulta. Ja sitten sun hengenpidätyksen ennätys on 6:39. Siis eihän herranen aika, jos meikäläinen piettää minuutin hengitystä, niin et taju kankaalla. Mutta siis näähän on ihan, ihan käsittämättömiä lukuja, numeroita. Mut en mä tiedä. Ihan ensimmäisenä, minkä asteinen se vesi oli silloin, kun se... No vesi on siis aina kylmää. Joo. Mitäkö? No mutta jään pinnassa varmaan lähentelee nollaan ja sitten se on varmaan muutama aste. Ei se ole varmaan 4. No onko se silleen, että siinä ei saa siitä liikkeestä lämpöä? No ei oikein. Kyllä sitä karkaa varmaan vähän enemmän. Että vaikka kuinka kovaa uisi, niin kyllä jossain vaiheessa täytyy tulla ylös. Joo. Hei, todella mielenkiintoista kuulla ja onneksi olkoon. Toihan ei ole pelkästään aika kova, vaan toihan ihan maailman kovin suoritus. Niin. Kukaan muu tässä maailmassa, 7 miljardin ihmisen joukossa. Ei tässä universumissa. Ei ole vetänyt samanlaista suoritusta. Ei ole vielä.
Kyllä. Mistä toi alkoi? Jos mennään pikkuisen taaksepäin historiassa. Kuinka paljon mennään taaksepäin? No, varmaan alle 70 vuotta. Eikö tota noin, mistä alkoi vapaa sukeltaminen? Alkoi vähän niin kuin sattumalta. Mä oon aina viihtynyt vedessä ja laitesukellusta mä harrastin, kunnes mä kuulin, että on olemassa vapaa sukellus, mikä tarkoitti mun kohdalla sitä, että mun ei tarvikaan kantaa näitä kamoja mihinkään. Niin se alkoi vähän silleen. Lajin helppous viehätti. Niin, mä olin laitesukelluskouluttaja koulutuksessa, kun mä koitin vapaa sukeltamista. Ja sitten tietysti, kun mä olin tehnyt apukouluttajan juttuun, niin se tarkoittaa sitä, että mä kannan omat kamat ja kaikki oppilaiden kamat ja kaikki kamat, niin mä koitin vapaa sukeltamista, että siis maski laitetaan taskuun ja sitten on tässä. Mutta niin, aika iso ero on laitesukeltamisessa tuohon vapaa sukeltamiseen, että just se veden alla käytettävä aika lyhenee. Ei kun pitenee. Aha. Vedessä käytettävä aika pitenee. Aivan, okei. Eli kerro lisää. Jos nyt laitesukeltaja voi sukeltaa sinne 30 metriin, niin se voi tehdä siellä puolen tunnin sukelluksen ja sitten se tulee ylös ja sitten se odottelee, että se voi ehkä tehdä toisen sukelluksen vielä päivät. Mä voin mennä aamusti mereen ja sukeltaa sinne 30 metriin niin monta kertaa, kun mua huvittaa ja tulen illalla sitten ylös. Aivan. Ja se on siis mieleen, kun sitä hengitystä pidättää, ja no jos tätä nyt halutaan, miksi me haluttaisiin verrattuna laitesukeltaa, niin se on ihan eri juttu. Mutta siinä on siis semmoinen juttu, että se 30, jos mä sukellan siellä 3 minuuttia, niin mä ehdin vapaa sukeltaa ja näkee yhtä paljon laitteiden kanssa puolesta. Sitten mä tulen ylös ja hengitän, ja sitten mä lähden uudestaan. On se uskomatonta. Niin se on kauhean kivaa. Mun ei tarvitse katsoa mitään mittareita. Ei tarvitse huolestua mistään. Ja... Tarviiko sun kuunnella kehoa? Niin, tämä mitkä se mittari, niin, se mittari, mitkä ne mittarit on? Niin, se mittari on niin sisäpuolella. No mitkä on ne, mikä alkaa sanoa, että jos 3 minuuttia tai 2 minuuttia tai 5 minuuttia, niin se on niin paljon, että mikä niin kuin sulla, alkaa sun naksu korvissa vai pyörii silmät vai mitä tapahtuu, että tiedät, no siis kaikki ihmiset, jotka osaa hengittää, osaa vapaa-sukeltaa. Sitten me voidaan niin kuin lähteä, se on se sama, se on se sama mekanismi. Ja nyt kun me pidätetään hengitystä, niin siellä tapahtuu sellainen asia, että me ei hengitetä ulos sitä hiilidioksidia. Se hiilidioksidi on semmoinen, mikä siellä alkaa tuntumaan. No jos et saa koskaan kuullut, millain tämä järjestelmä toimii, niin sä saatat ehkä kuvitella, että mun tulee semmoinen olo, että mut loppuu happi. Mutta sitten taas toisaalta sä oot kuullut, että häkämyrkytys on kauhean salakavalla, koska se ei tunnu miltä, että se happi loppuu. Koska se häkä varaa se hapepaikka, niin se ei tunnu miltään. Eli mun ei tarvi pelätä, mun ei tarvi niinku suhteuttaa sitä, miltä musta tuntuu siihen, että loppuuko mut happi vai ei. Koska se tunne, mikä siitä tulee, tulee vaan siitä hiilidioksidista. Ja sit mun täytyy vain opetella tietämään, että miltä musta tuntuu missäkin vaiheessa. Kuin pitkä tie on tota noin niin... vapaasukelluksen maailmassa jää olla siitä, kun sen aloittaa. Niin, kun se aloittaa. Aiku. No ihan, jos tänään aloitat, että teet huomioon tekee esityksen. Meneekö se? Ei sen kummempaa ole. Siis, jos sä osaat uina hyvin, mikä siinä sitten. Joo. Kauan sulla meni siihen. No mutta siis mä aloitin vapaasukeltamaan vuonna 2000. Tai 99, 2000 varmaan. Mä olin mun ekois kisoissa ja oikeasti innostuin, kun siellä oli oikeasti kivaa ja sai niin paljon tietoa, että ymmärsin, että okei, et ei tarvi oikeasti niitä laitteita, voi sukeltaa oikeasti. Näki, kun ihmiset sukeltaa siihen aikaan, ne sukelsi 50 metriä ehkä syvyyttä helposti. Nykyään ne sukeltaa 150 metriä ehkä. Naisetkin yli 120 syvyyttä, niin ymmärsin, että okei, tämä oikeasti menee tänne. Kuinka syvä sä oot käynyt? Mä oon käynyt 56. Eli se on niin kuin tosi vähän. Niin, kaikki mikä... on niin suhteen. Niin, kaikkihan on. Joo. Mutta tavallaan, jos mä mietin niin kuin itse, että tuossa sunnuntaina viimeksi oli Lasin kanssa uimahallissa Porvoossa, ja niin siellä on se hyppy allas. Joo. Niin, mä en tiedä, paljonhan siinä on? Siinä on 5. 4. 4, 5 metriä. 4 tai 5. Niin, kyllähän se on silleen, että jos sä niinku hyppäät sieltä tornista ja sitten niinku sukellat pohjaa, niin se jo tuntuu niinku itselle syvällä, että nyt ollaan oikeasti jo syvällä. Mm.
Ja sekö lähdettäisiin kertoa niin kuin yli 10:llä se, niin... Millä se paineen kestää? No se on se kaikista vaikein asia. Mutta painehan, mehän ollaan vähän niin kuin nestettä. Se tietysti vaikuttaa meidän elimistöön muutenkin, mutta siis ilmatilat. Eli korvat täytyy tasata. Ja meillä on ilmatilat, poskiontelot, otsaontelot, keuhkot on ilmatila. Niin keuhkothan, meillähän on siis sukellusvaste, eli sukellusrefleksi, mikä on ihan kaikilla, se on kaikilla muillakin, mutta esimerkiksi valailla. Eli meidän elimistö osaa automaattisesti esimerkiksi meidän keuhkojen paineen tasata. Eli siinä ei ole niin kuin siis silleen ongelmaa. Sitten tietysti korvien paine meidän täytyy tasata itse. Eli nyt jos te sukellatte sinne 4 metrin pohjaa ja teette pistä lisää ilmaa teidän sisäkorvaan, kun se ilma painuu kasaan siihen, näin, tsyp, niin sitten oikeasti voi tärykalvoa mennä rikki. Eli koskaan ei voi sukeltaa silleen, että sattuu korviin. Sitten otetaan nenästä ja puhalletaan sinne lisää ilmaa. No vapaa laitesukeltaja, se on kauhean helppoa, kun sitä ilmaa on siellä pullossa ja sitä tulee koko ajan. Mutta nyt kun se ilma painuu kasaan, niin siellä jossain 30-40 metrissä sitä ilmaa on niin vähän, että se on tosi vaikea sieltä sit saada sinne suuhun, että sen saa sinne korviin. Mutta se on siis, että jos ei tykkää harjoitella paineetasausta, ei kannata harrastaa syvyyssukellusta, koska se on niin, että mä aina oppilaillekin sanoin, että tämä on niinku se juttu, ihan se niinku jatkuva juttu, että heti kun sä osaat tasat ne paineet sinne 10 metriin, sä haluat heti mennä 20 metriin. Kun sä osaat tasat 20 metriin, niin sulla on sama ongelma, että se paineet ei tasaudu ja sitä täytyy taas harjoitella. Se on ihan niinku semmoinen loputon niinku juoksu. Ja se tarkoittaa sitä, että kun sinne syvyyteen sukelletaan, niin niitä paineita ei voi tasata, jos vähänkään jännittää. Pelko on jo vielä niin kuin tosi kaukana siitä. Se on vähän niin semmoinen esijännitys, semmoinen pieni. Niin siinä vaiheessa se loppu ei voi sukeltaa sinne. Mutta liittyykö tähän niin kuin syvyyssukellus, tai tämmöinen ylipäätään sukelluslaji, joku tämmöinen itsensä rääkkääminen? Tai... Ei, se on niin kuin meditatiivinen laji. Okei, musta taas kuulostaa aika raffilta kamalta. Mutta oikeasti siinä tapahtuu sille. Meillä on sukellusvaste. Ja jos me laitetaan vaan kasvot veteen, jos me pidätetään hengitystä tästä pinnalle, me ei ole totuttu tai ei totuttu, niin meidän pulssi lähtee automaattisesti nousemaan. Mutta jos meillä on edes kasvot vedessä, niin se sukellusvaste käynnistyy niin, että meidän pulssi lähtee automaattisesti laskemaan, meidän ääreisverenkierto heikkenee ja se veri keskittyy, happirikas veri keskittyy aivoille ja tärkeille sisäelimille. Meillä tulee semmoinen, että mä vertaan sitä siihen, että mä oon tunnin sukeltamassa, niin mä oon samassa tilassa henkisesti, kun mä olisin ollut 10 päivän meditaatioretriitissä. Eli se oikeasti hiljenee, se oikeasti rauhoittuu, pulssi laskee, koska sinne ei tarvitse, vere ei tarvitse kiertää niin paljon. No kuinka paljon sun tarvii tehdä etukäteen niin kuin pääkopassa harjoituksia niin kuin mielenhallinnan kanssa? No se ihan riippuu tilanteesta. Ei yhtään, jos mä menen tuohon, mutta jos mä odotan 2 vuotta maailmanennätysyritystä, mikä ehkä tapahtuu ja ehkä ei olisi pakko treenata. On niin millainen prosessi se oli toi maailmanennätys? Missä vaiheessa sä päädit, että sä haluat yrittää maailmanennätystä? No sen mä olin päättänyt jo siis. Mä tein naisten maailmanennätyksen 50 metriä joskus jo. Olisiko ollut 2015, 2016, joskus silloin. Niin se oli semmoinen, että mä tein se vähän niin kuin sattumalta. Koska mun kaveri järjesti jääsukellustapahtumaa, kiitos Anterolle vaan, järjesti jääsukellustapahtumaa ja halusi jonkun markkinointijutu, että siellä pitäisi tehdä joku maailmanennätys. Ja sitten se oli keksinyt joku semmoisen viestilaji, mikä on vähän semmoinen, että ei se niin oikeasti edes ole mikään. Ja siinä vaiheessa mä sukelsin joka päivä 50 metriä. Mä sanoin, että mä voin tulla tekemään sun oikean maailmanennätyksesi, koska mä sukellan sen joka päivä siellä kylmässä vedessä. Sitten mä kävin sukeltamassa se, niin sit siitä tuli vähän semmoinen, että no olisi sen kiva koittaa sukeltaa niin pitkään kuin pääsee jonain päivänä. Mutta sitten vaan vuodet vähän niin kuin meni eteenpäin ja se ei niin kuin tapahtunut. Sitten kun se piti tapahtua, niin tuli vielä korona. Sitten se siirrettiin vielä vuodella. Sitten siinä välissä mua ei enää huvittanut. Mutta jos ajatellaan, että jään alla sukelletaan, niin toi kuulostaa aika haastavalta yhtälöltä, että jos sä sanoit, että niin pitkälle kuin pääsee, niin siinähän on jonkunlainen este kuitenkin, se jää. Joo. Miten se niinku hanskataan toi tilanne? Joo, se menee siis silleen monimutkaisemmaksi, mutta mä vertaan sitä siihen syvyyssukellukseenkin, että ei sieltäkään voi kesken kaiken tulla pois. Eli niin pitkälle kuin pääsee tarkoittaa sitä, että niin pitkälle kun mä tiedän, että mä voin varmasti sukeltaa.
Joo. Aivan. Ja onko se silleen, että tietysti nyt jos mietit, että se on yli 100 metriä, niin siinä välillähän on jotakin. Siellä on siis. Miten se jää on, tai miten se sukellusalue niin kuin rakennut? Tai miten koko juttu on. Ja miten se koko niin kuin kuvio niin, tehty. Sinne ei hypätä silleen, että tehdään kaksi avantoa ja hypätään toisiaan. Joo. Tehdään etsimäistä toista. Hyvä. Se on niin kuin ensimmäinen. Joo, hyvä. Minkä voisi tehdä. Joo, siellä jään alla, niin kauan kun sä oot lähellä sitä jääpintaa, niin vaikka se avanto olisi tuossa metri päässä, niin sä et sitä siellä näe. Kaikki näyttää samanlaiselta. Eli ne avannot näkee vasta, jos sukeltaa siinä syvemmälle ja sitten katsoo ylöspäin, näkee, mistä valo tulee ulos. Että jos joskus lipsahdatte avantoon, niin menkää siinä pohjalla katselemaan sitten ensin. Okei, okay. Joo. Joo. Mutta se on rakennettu siis silleen, että siellä on ihan niin kuin rata, eli siellä menee köysi, mitä mä seuraan, minkä mä näen, tietysti kun mä katson alaspäin pohjaa pitkin, kun mä sukellaan. Ja sitten siellä menee toinen köysi, mikä on mun turvaköysi, missä mulla on turvanaru, eli mä oon kiinni siinä. Ja sitten turva-avannot täytyy olla 20 metrin välein, koska siellä on toinen vapaa-sukeltaja, joka turvasukeltaa. Ja ne säännöissä sanotaan, ne saa sukeltaa vain 20 metriä, koska sitten jos on joku tilanne, niin pitää pystyä vielä toimimaan. Aivan. Niin ja onko ne siis turvasukeltajatkin nekin ilman kamppeita? No, niillä on tietysti puut päällä, että niillä ei ole kylmä. Niin, mutta ei ole niin kuin laitteita. Joo, koska laitesukeltajat ei pysy meidän perässä, että vaikka mä menen ilman rähtyvöitä, niin mä menen kovempaa kuin keskimääräinen laitesukeltaja. Häh? Joo. Eli veikö se niin kuin sammakkoa vai mikä se on? Se on niin kuin, olisiko se virallisen timeltään siis rintauinnin käsi tai tämmöinen läpiveto. Joo. Se on niin kuin käsiveto, näin, sit mä liuun, odottelen ja rallattelen mielessäni. Sitten tulee potkuu, että mä taas liuun. Ah, niin kuin että potkit vaan, että jalat teet koko ajan, ei, niin tälle. Ei, se on rintauintipotku. Okei, okay. Juu. Ja sen onko se niin kuin tehokkain? Joo, mutta rintauintipotku on aika vaikea. Et mä oon sitä opetellut 20 vuotta edelleen, kun mä sitä opettelemaan, opin taas uusia asioita. Ah, siis tälle joo. Kuulostaa. Ja sitten jos sitä ei harjoittele, niin siitähän käy silleen, että mä potkasin, mä en liiku mihinkään. Niin, siihen pitää saada vielä tehoja siihen hommaan. Niin, ja se täytyy tehdä, siis hengen pidättäminen perustuu ei siihen, että kuin hyvä mä oon pidättää mun hengitystä, vaan sehän perustuu siihen, että kuin vähän mä käytän. Mulla on vaan se tietty määrä, mun verenkiertoon menee tietty määrä happiatomeita, ja mun keuhkoihin mahtuu tietty määrä happiatomeita, mutta sitten kaikki loppuukin siitä, että kuin vähän mä sitä käytän. Joo, mutta sä oot tarkistanut, että sulle ei ole täällä mitään sellaisia kiduksen niin kuin juttuja täällä näin. Niin kuin. Ei. Kun mä ajattelin, että kalathan on niin kuin silleen, että kun katsoo vedessä, niin nehän tekee niin. Tälleen näin, ja sitten ne lähtee kuin hauki rannasta. Joo, ei, mä oon enemmän vähän semmoinen kuin valas tai saukku. Niin. Mutta ei toi kuulosta ihan siltä, niin kuin miten mä sukellaan, että potkaisee ja oottelee ja sitten liukuu. Joo. Ja menee kovempaa kuin. Mutta siinä on niin kuin siis se, että siinä on tietysti se, että mä osaan pidättää hengitystä. Sitten se rentous on se, millä mun elimistö kaikista eniten säästää. Et jos mä vaan voin olla rento ja mulla on lihakset pois käytöstä, ne ei käyt yhtään happea ja aivot ehkä käyttää 30%, laitaa aivot pois ja korvat pois päältä ja silmät kiinni ja happea kuluu tosi vähän. Eli. Ja sitten jos mä voin tehdä 10 potkua, niin jos se potku vie metri eteenpäin, niin mä pääsen 10 metriä ja jos se vie 10 metriä eteenpäin, mä pääsen 100 metriä. Pystytkö sä laittaa jään alla niinku tolleen noin niinku pois mekanismeja. No jään alla, kun sukelletaan kylmässä vedessä, niin siellä on kaksi. Ja sukellusvaste on semmoinen, mikä hiljentää mun elimistöä tosi paljon. Pulssi laskee niinku ihan selkeästi. Ja se kylmä vesi alkaa tekemään sitä samaa. Eli mun kaikista suuri haaste tämän jään alla sukeltamisessa on se, että jos mä oon tosi rento, ja kaikki on hyvin, niin mä alan käymään niin hitaan, että mä en halua tietää, mitä sitten tapahtuu. Aivan. Eli mä joudun huijaamaan sitä sukellusvastetta, että se sukellusvaste ei käynnisty niin paljon. Ja sitten mun täytyy olla vaan sen verran parempi sukeltamaan, että mä voin sukeltaa niin, että elimistö ei säästäkään ihan niin paljon sitä happea. Tämä on se kaikista vaikein. Mikä johtaa siihen, että jos mua jännittää se kisasukellus, niin mun täytyisi tietää tosi tarkasti ennen kuin mä hyppääsin avantoon. Ja teen mun 5 viimeistä hengitystä, että kuinka paljon mua jännittää, että milloin mun pitää hengittää, niin paljonko mun täytyy olla hiilidioksidia mun kehossa, jotta tämä kaikki menisi tosi oikein. Kuulostaa kuitenkin aika haastavalta. Minkälaista palautetta tai ennakkoa niin sä sait sun lähipiiriltä ja ihmisiltä, jotka on sun elämässä siitä, että kun ne rupes kuulemaan, että sulla on tämmöinen tavoite edessä, niin
mikä oli se semmoinen, mitä jäi mieleen? Toi on vähän, tuli varmaan, siis ylipäätään tulee yleensä kahdenlaista palautetta. Tulee se, että no pitääkö sinne nyt mennä? Äiti varmaan sanoo, että kun elämä on muutenkin nyt niin ekstriimiä, niin onko sitä sitten niin pakko hakea? Ja sitten toiset on tietysti sitä mieltä, että me ei vaan Johanna sattu, niin mä kyllä siitä onnistu. Joo. Mutta siihen asiaan, että koska kaikki on kiinni vähän niin kuin siinä sukelluksen niin kuin suorituksessa, sen voi pilata niin ennakko-odotuksille. Mm-hmm. Että jos mä lähden sukeltaa 103 metriä, mullahan kävi oikeasti silleen, että mä päätin, että okei, mä teen tämän ennätyksen, ruvetaan järjestämään kaikki hyvin, mä treenaan paljon, mieli on mukana ja fiilis on positiivinen, ja ei mitään, hypätään avantoon ja sukelletaan ja tullaan ylös. No, sitten kun tämä piti tapahtua, niin tuli korona, tämä peruuntui. Sitten mulla on mielessä vaan, niin kuin, että kaikki haluaa, että mä sukellaan jonkun niin maailmanennätyksen, koska alun perin mulla oli ajatus, että mä sukeltaisin niin pitkälle, kun mä pääsen. Ja se nyt vaan olisi sattumalta ollut maailmanennätys. Ja silloin se mun alkuperäinen suunnitelma oli vähän niin kuin 80 metriä. No, sitten just ennen koronaa, siellä joku teki 86 metriä, ja sitten joku teki jotain, ja sitten joku teki 102 metriä. Ja mä menin mukaan siihen, tämä on kaikista vaikein asia vähän niin kuin elämässä mä oon huomannut. Eli mä menin mukaan, että mulla oli joku ajatus siitä, että mä haluan sukeltaa niin pitkään kuin mä pääsen. Tai niin pitkään kuin mä voin sukeltaa. Ja sitten tulee ne ympäröivät ihmiset, jotka näkee se, että no Johanna on sukeltamassa maailmanennätys. Sitten ruvetaan puhumaan siitä, että pitäisi sukeltaa maailmanennätys. Ja sitten tuli korona, mä en pääs harjoittelemaan. Ja mä en harjoittele rintauntipotkua, niin ei se vie mihinkään. Mulla tulee paniikki siitä, että mun olisi pakko harjoitella, no harjoittelu ei ole kivaa, vesi tuntuu vaan, että nyt kun mä menen veteen, niin noi, tää on niin tää on ihanaa ja kylmää, ei malttaisi millään tulla pois. Viime talven se olisi, mä menen siinä, mä olen siellä minuutin ja mä olen niin kuin, että ei tässä ole mitään järkeä, tää on vaan niin kuin ihan vaan sairaan kylmää, tässä ei ole niin mitään kivaa. Mutta mun olisi pakko olla tää, koska mun olisi pakko niin kuin treenata tähän maailmanennätykseen. Ja mähän olin ihan siinä pisteessä, että joka toinen viikko, sitten me tehdään semmoista isoa dokumenttiprojektia tästä asiasta, niin sitten siellä on tietysti se, että sitä ollaan tehty 3 vuotta sitä projektia, ja ei mulla ole niinku vaihtoehtoa periaatteessa sanoa enää, että en mä tuukkaan. Aivan. Ja sitten joka toinen viikko, mä olin koko viime talve vähän niin kuin sitä mieltä, että mä oon menossa sinne, koska mä pysty sukeltaan sitä, mä oon harjoitellut, mä en ole henkisesti valmis, mua pelottaa, jos mua pelottaa tai jännittää, mä en voi sukeltaa sitä, se ei tule niinku onnistumaan. Ja jos mua pelottaa ja jännittää ja mä silti sukella, niin se muuttuu vaaralliseksi. Eli silloin mä en voi oikeasti mennä. Mm. Eli joka toinen viikko mä olin sitä mieltä, että mä en mene sukeltaa sitä ollenkaan, unohdetaan koko juttu, tässä ei ole mitään kivaa. Ja joka toinen viikko mä olin sitä, että kun tätä on tehty niin pitkään, niin että jos sinne joku rata ilmestyy jostain, niin hyppäät sinne avantoon ja sukellat ja tuut sitten ylös. No niin, sitten se oli kauhean epävarmaa, kaikki säännöt muuttui ja kaikki muuttoja oli kauheasti, että ei mennyt oikeasti tiedetty, että tuleeko se tapahtumaan vai eikö se tule. Mutta sitten kun se varmistui vähän niin kuin 2 viikkoa aikaisemmin, niin sitten mä jouduin niin kuin oikeasti keskittyä, että no niin, tämä varmaan niin kuin tapahtuu. Ja koska mä en olisi halunnut, että se tapahtuu, niin mä jouduin miettimään, että minkä takia mä oikeasti alun perin tämän halusin tehdä. Ja silloin mä vähän niin kuin huomasin, että okei, mä menin taas mukaan tähän samaan juttuun, vaikka mä oon tämän niin moneen kertaan elämässäni oppinut, että mä menen mukaan siihen, että mä sekoitan sen ympäristön halun siihen, että mitä mä oon alun perin niin kuin halunnut. Mm-hmm. Ja sitten mä totesin, että ei kun mä halusin mennä sukeltaa sinne, että mä halusin vaan sukeltaa niin pitkään, kun mä pääsin, oli maailmanennätys tai ei. Mm-hmm. Ja joo, mä ymmärrän, mä pääsin kiitos joo, hyvin. Joo. Niin sitten mä päätin, että 60 metriä mä ainakin osaan sukeltaa, että mä en voi miettiä tai laittaa mitään tavoitetta etukäteen, että onko se maailmanennätys vai mikä se on. Että mä hyppään sinne avantoon, mä yritän sukeltaa se 60 metriä niin hyvin kuin mä pystyn. Ja sitten siinä vaiheessa mun täytyy katsoa mun seuraava tavoite. Että sitten mä sukellan 71 metriä ja sitten mä katson siinä tavoitteen. Ja pystyykö siellä niin kuin jään alla tekee aina sitten sen, eli tavallaan jos sä ajattelit, että sä pääset siihen 60, mm-hmm. niin
Eikö sä siinä matkalla, sit kun sä oot siinä 60 ja sä katot ylöspäin, että no tossa olisi nyt se paikka, mistä pääsis ylös, niin... Ei, siellä ei katsota ylöspäin. Okei, okay, no joo, mutta tavallaan tiesitkö siellä jään alla aina, että missä kohtaa sä oot menossa? Mä tiesin jään alla tietysti, että missä kohtaa mä oon menossa. Onko siellä joku merkit? Niin kuin... No siellä oli, mulla oli siellä semmoinen, se pohjaköysi oli semmoinen, että mä tiesin, missä kohtaa mä oon. Mutta sitä ei voi tehdä, että heti jos sen päätöksen meinaa tehdä niin kuin etukäteen, niin se päätös olisi ollut se, että mä tuun ylös. Joo. Eli kyllä mun suurin huoli oli ennen sitä maailmanennätysylitystä, että jos mun jännittää liikaa, mä sukellan sen väkisin, niin sitten se on vaarallista sen takia, että mä sukellan liian pitkään. Ja se toinen huoli oli se, että mä hyppäisin avantoon, mä tuun ensimmäisestä avannosta ylös ja sitten mä kuolen häpeään. Kyllä, kyllä. ja suurin osa kaikista ihmisistä, mulla jäi mieleen, mun parhaimman ystävä kommentti, mikä oli kauhean tukeva kommentti ja kannustava ja semmoinen, että siitä oli oikeasti apua. Se sanoi mulle, että no sit jos sä tuut ylös sieltä ensimmäisestä avannosta, niin meet sit johonkin kivekoloon itkemään. Itket siellä sit vähän. Näin se on. sit mä ajattelin, että niin just näin. Kyllä. Niin. Mitä tapahtuu, jos sukeltaa liian pitkään? Sanoit, että se on pelkona tai vaarana, että sukeltaa liian pitkään. Niin. Tässä jää alla sukeltamisessa on käytännössä niin kuin kaksi vaaraa. Toinen on se, että tulee tajunnan menetys sen takia, että sitä happea on oikeasti. Että mä oon käyttänyt kaikki hapet ja sitä happea ei ole, ja tulee tajunnan menetys. Ja siitä ei kauheasti ole tietoa, että mitä tarkoittaa. Tiedämme hyvin, mitä tapahtuu vapaasukeltajalla, jos se menettää tajuntaa lämpöisessä vedessä. On viitteitä siitä, että kun se tapahtuu kylmässä vedessä, niin se tajunnan menetys kestää pitempään, mikä tarkoittaa sitä, että mä en halua tietää, mitä siinä tapahtuu. Eli mä en halua kokeilla. Tarkoittaa se, että jos taju menee, niin sä vedät vettä keuhkoon? Ei, se ei tarkoita sitä. Ihmiset, meillä on hengitysvasteeseen ja sukellusvasteeseen kuuluu, että niin kauan kuin ihminen on vedessä, niin se ei vedä vettä keuhkoihin, ennen kuin se happi on sitten oikeasti loppu. Okay. Sitten se tekee se viimeisellä hapella, se tekee viimeisen hengenvedon. Mutta jos on tajuton sukeltaa vedestä, ei hengitä sisäänpäin. Ja sitten tässä kylmäasiassa se, että jos lähtee hidastumaan liian paljon elimistö, niin voidaan spekuloida siitä asiasta, että sitten voi tulla sydänpysähdys. Ja sitä mä en ainakaan halua. Käykö sä nyt tuossa kylmässä vedessä uimassa? Joo, päivittäin. Kuinka pitkään sä uit siinä? Niin kauan kuin mä huvittaa. Mitä tapahtuu niin kuin ruumiin lämmölle? Kuinka paljon ruumiin lämpö laskee siinä aikana, jos sua huvittaa vähän pitempään uita? Kyllä kaikki tietää, että se ruumiin lämpö laskee, tulee kylmää alkaa lämpöriin. Ei muuta. Joo, mutta mun on helppo. Siis toisilla, esimerkiksi mun veli on semmoinen, että sen on vaikea tietää, että koska sieltä pitää tulla pois. Mun on tosi helppo, mulla alkaa polvet täriseen ja sitten leuka. Ja sitten kun leuka täriseen, niin silleen kun lapsi, niin sitten mä tiedän, että mä tuun ensin vain. No kuin pitkän ajan sä, paljonko nyt on merimessä? Nyt voi olla ihan tosi pitkään. Se on niin kuin, että kun me mennään sinne 6 asteeseen esimerkiksi, niin jos mä pystyn 6 asteessa olemaan yli 40 minuuttia, niin 5 asteessa mä oon enää 20 minuuttia. Eli se on aste, kun se putoo asteen, niin se aika vähän niin kuin puoli. Mutta paljon tuolla on veden lämpötila? No se on... Se 11, varmaan, 10. No se on 8-9 välissä. 8-9 välissä, joo. Ja sä oot siinä, voit olla vaikka tunni. Niin, ja se on tosi kiva, koska se tuntuu kylmältä, mutta se ei ole niin kuin oikeasti kylmä. Se on just sopiva. Miten tohon tilaan on päästy? Mä olin kerran alamäki pyöräilemässä ja sitten katkesi jalka tosi pahasti. Sitten siihen tuli siis paha kierteismurto, mä tehtiin faskiotomiat, eli avattiin noin kaikki lihaskalvot, ne oli auki 10 päivää. Ja sitten kun se pistettiin kasaan, niin sitten siinä jäi tommonen hermokipu, sattuu koko ajan täysin, vähän kuin olisi jossain hammaslääkärissä. 3 vuotta sen jälkeen tilanne oli edelleen sama, jos mulla oli hyvä mieli, se ei haitannut, kun se nyt vaan sattuu, se jalka kauhean kiva, että mulla on jalka, mikä voi sattua. Sitten kun oli vähän paha mieli, niin mä en osannut enää kävelläkään.
Ja välillä tuli siis semmoinen, että en mä niinku kestä enää. Joku lääkäri ehdotti sitten, että kokeilepas nyt sitä kylmähoitoa, että siitä on jollekin ollut apua. 8-11 minuuttia joka päivä Mäkelärin ja uimahallis aloitin kylmässä altaassa. Ja pidin sitä jalkaa. Pari kuukauden päästä mua ei sattunut enää jalkaa. Ja sitten oli vähän sen, että oikeastaan mihin voisi laittaa toiseen jalan. Voisi tänne mennä vähän syvemmälle vapautukelta, kun sitten olen, niin sitten lipsahdin sinne pinnan alle. Aika mielenkiintoinen. Oh. Siis mä oon kuullut tuosta niin kuin kylmähoidosta ja sitten tuossa itse asiassa Sipossa on yksi semmoinen hieroja, joka, siis urheiluhieroja. Joo. Niin se tekee, siis sillä on semmoinen laite, millä se niin kuin, tekee kylmää. Niin, se on niin kuin, onko se hiili... Ootas nyt, kaasupullosta, joo, se niinku ruutaa semmoisella pistoolilla, joo. Että se jäädyttää esimerkiksi jonkun alueen. Mullakin on pari kertaa ollut selkä niin jumissa, että mä oon mennyt hänen vastaanotolle. Niin se sitten semmoisella paineilma... Niin se vetää kuin 110 niin, asteeseen. Niin, niin se jäädyttää sen ja se on häijy, kun sulla on ruumiin lämpö niin 36,5 ehkä. Joo. Ja sitten sulla on semmoinen nyrkin kokoinen alue, mikä vedetään niin kuin miinustilaa. Ja sitten se kipu katoaa, sitten se vetää kinesioteippaksi pari päivää, niin kaikki ok. Se on mielenkiintoinen. Joo. Niin, jos se on saavasta vaan voinut hyvät siihen Korvoon jokeen. Mutta sitten jos se vedettäisiin koko ukkoon se syvä jää, niin sitten olisi eri tilanne. Kyllä. Mut miten kuulostaa siltä, että sä oot vauhtimimmi ja aika monestihan tämmöiseen extreme-lajeihin, mihin mä lasken alamäkipyöräilyn ja kaksipyöräisellä moottorivehkilajelun ja vapaasukeltamisen. Ei, vapaasukellus ei kuulu siihen. Kuulu. Ei kuulu. Jos vetään 50 metriin tuonne ei, alas tai sitten jäällä 100 metriä. Mä oon tarkistanut, mä en tiedä. Okay, niin vai extreme-lajeiksi lasketaan ne lajit, missä adrenaliinituotanto käynnistyy. Onko noin? Oh, ja sä et voi sukeltaa, jos adrenaliinituotanto käynnistyy. Sitten okay. Sä et voi sukeltaa 50. Sä voit sukeltaa just 5 metriin, mutta et enää 15 metriä. Okay. Koska se häiritsee sitä elimistöä, ei rauhoitu ja sukellusvaste ei käynnisty. Ja joo, mutta se mun pointti oli se, että monesti tämmöisiin lajeihin niin kuin liitetään tietynlainen pelottomuus. Et on niin kuin, tälle, jos tälle kansanomaista ilmaista sallitaan käyttää, että on niin kuin reikä päässä. Joo. Painetaan vaan niin kuin menee, että se osa-alue just puuttuu, joka varoittaa, että hei, Johanna, älä tee tuolla. Niin. Ja niin kuin, mutta kuitenkin sä äsken tuossa sanoit, että sullakin tuossa, kun te valmistautui tähän tuohon maailman ennätysyritykseen tai siihen oman suorituksen maksimaalisen suorittamiseen, niin sanoit, että sua jossain vaiheessa pelotti. Ja siinä päästään siihen meidän tämän päivän aiheeseen. Mä oon tosi hyvä pelkää. Ootko? Vaikea uskoa. Eikö siis? Kyllä. Mitä se pelko sulla on? No mitä se pelko on? No ensinnäkin nyt mä voisin ajatella, että kun puhutaan paljon extreme-lajeista, niin mä oon tullut siihen tulokseen, että ei ole olemassa niinku extreme-lajeja. Sä voit lenkkeillä, on olemassa extreme ihmisiä, ketkä tykkää hakea sitä adrenaliinia. Mm. Ja ne haluaa ylittää niitä rajoja, ne haluaa kokea sitä pelkoa tai ne haluaa kokea se adrenaliini tuoma pärskeen. Mm. Mutta mä en ole semmoinen. Eli mä oon sitä mieltä, että jos mua pelottaa, kun mä lähden sukeltaa, ihan sama menkö mä tuohon merelle kesäaikaa tai jään alle talvella, niin en mä mene sinne, jos mua pelottaa. Jos mä pelottaa, mä mietin, että mikä mun asia oikeasti pelottaa. Ja jos mulla on joku konkreettinen syy, että jos mä en ajattele, että mä hyppään avantoon ja mua pelottaa, pääsenkö mä sieltä ylös, niin mä en sinne tietenkään hyppää. Sinnehän kuolee. Kyllä. Joo. Ja vapaan sukeltamisessa me ei voida mennä edes siinä pelkoon asti, vaan se on, että jos meitä jännittää vähänkin, niin se tarkoittaa, että se jännittäminen tulee meidän lihaksiin automaattisesti. Jos me sukelletaan, me ei voida, se ei niin kuin konkreettisesti sitä ei voi tehdä. Se olisi sama asia, että jos sua jännittää ja sulla ei ole polkupyörässä enää polki, niin ei sille voi niin kuin ajaa. Mm. Joka on tietysti johtanut siihen tämän harrastuksen myötä, että mun on helppo tunnistaa se hetki, kun mä alkaa ihan vähän jännittää. Eli se ensimmäinen hetki, niin mä pääsen siihen jotenkin kiinni heti, niin se ei niinku mene, että jos meillä on niinku tunteva minä ja kertova minä, niin jos musta tuntuu joltain, niin se kertova minä ei lähde kertoa semmoista tarinaa, mikä kasvattaa sitä mun tunnet, mikä kasvattaa sitä mun seuraavaa kertomusta. Joo. Ja se ei lähde pyöriin tämmöistä rataa, mikä johtaisi siihen, että mua pelottaisi ihan kauheasti. Niin mua ei pelota
semmoiset konkreettiset asiat, koska kaikki semmoiset konkreettiset asiat pystytään hoitamaan. Ei ole kyse niin kuin mielenhallinnasta, kun hypätään jäihin, vaan kysymys tilanteen hallinnasta. Mä tiedän, että siellä on tolleen, noin hoitaa ton asia, mä teen tää asia tälleen, jos mulla on tässä kohtaa tämmöinen juttu, niin sit mä tuun ylös tai mitä vaan. Mä hallitsen niin kuin sen tilanteen. Et jos mä en hallitse sitä tilannetta, niin sitten mua alkaa jännittää. Ja jos mua jännittää, mä menen sit. Mä lähden kotiin. Toi on todella mielenkiintoinen. Tässähän jo murretaan niin kuin tämmöistä myyttiä, mikä mulla itselläkin oli. Tuo oli hyvä oikaisu, että tämä ei ole extreme-laji. Toihan on hyvä määritelmä, toi adrenaliinin tuotto, koska nythän toi alkaa kuulostaa siltä, että sä enemmänkin saat tosta semmoista sisäistä rauhaa se ja on. Kaikkea semmoista. Niin kuin... Ja se käynnistyy automaattisesti, kun se sukellusvaste aiheuttaa sen. Ja siinä tapahtuu oikeasti varmaan se, että kun elimistö lähtee säästämään happea, niin se laittaa myös automaattisesti aivoista vähän jotain osin pois päältä. Joo. Niin mun ei tarvitse edes yrittää, että mä pääsin rauhalliseen tilaan. Joo, mä voin vaan hypätä eteen. Aivan. No, onko siinä sitten tavallaan se sama, kun tuossa, milloin me joskus pari vuotta sitten, kun soiteltiin, ja sitten sä kerroit siitä, että sä rakentamassa tähän niin kuin hengen pidätykseen, mikä tietysti liittyy olennaisena osana vapaasukellukseen ja sukeltamiseen, niin sä kerroit, että sä oot tämmöistä applikaatiota ja ohjelmaa, millä niin kuin pystyy jokainen itse opettelemaan hengen pidätystä ja näin. Niin mä tein itse asiassa niitä tasoja muutamia, kun sä laitat mulle sen linkin silloin. Ja mä huomasin itse kotona, että kun mä kokeilin, En mennyt kovin pitkälle vielä. Meidän pitää jossain kohtaa jatkaa sitä, mutta kokeilin muutamia niitä tasoja, niin sehän rauhoitti tosi paljon. Siis se oli aika niinku hämmentävä se fiilis. Niin onko se se on ihan niinku fysiologinen asia. Niin. Eli hengenpidätyksessä olisi niinku kolme mukavaa asiaa. Ensinnäkin on kauhean kiva, jos pystyy pidättämään hengitystä ja avaimet putoaa vaikka järven pohjaista voi käydä hakemassa ne. Joo, tämä on niin hyvä juttu. Mutta sitten siellä on se, että se hengen pidättäminen oikeasti aktivoi meidän parasympaattista hermostoa. Eli kun pidättää hengitystä, niin ei tarvitse pidättää mitään kauhean pitkiä aikoja, niin meidän vagushermo aktivoituu ja se laskee meidän, se rauhoittaa meidät oikeasti. Se on meitä niin rauhoittava. Kolmas asia on tietysti se, että sitten kun ne hengenpidätykset oppii tekemään, että ne on pitkiin, ne pitkät hengenpidätykset, käynnistää esimerkiksi elimistön oman epohormonituotannon. Ei tarvitse käyttää jotain toista. Eli se oikeasti kasvattaa meidän hapenottokykyä. Että ei tarvitse lähteä korkeapaikaleirille urheilijoille. Eli voi ihan tuossa maat tuossa kotisohvalle. Eli siis kun mä harrastan lätkää, niin mä pystyn niin kuin mun aerobista kuntoa parantaa pidettämällä hengitys tuossa kotisohvalla. Joo, kyllä. Eli se käy siis ihan siis sanotaan, että jos kotona makaa sohvalla silmät kiinni, ja sitten tulee komentoa esimerkiksi, tai ei komentoa, mutta ohjeistusta vaikka johonkin kotitehtäviin, niin voihan tuon reeni kesken. Ei pysty. Just näin, joo. Hei, mä haluan ilman muuta ruveta potanut, niin reenaa. Ja sitten töissä esimerkiksi, että tämä on ihan hyvä niin tekosyy, että ei, et, kyllä se loma täytyisi saada siihen, eikä tämä ole lähes MM-kisoihin. Just kyllä. Miten tai sitten on kauheasti juttui menossa, ja ei saa hetkeäkään ole rauhassa. Niin sit voi lähteä treenaamaan ja kaikki on, että Johanna treenaa, nyt ollaan ihan. Joo, kyllä. Kuka ei puhu mitään, sano vaan, nyt täytyy vähän keskittyä. Kuulostaa todella hyvältä. Mutta tämä itselle on, ainakin tällä hetkellä, kun mä en tästä asiasta oikeastaan tiedä mitään, niin vaikuttaa, että on tosi yksinkertaista, että lopettaa hengittämisen, eli pidättää hengitystä, niin se on siinä. Mutta miten sitä voi harjoitella muuten kuin lopettamalla hengittämisen? No mä siis oikeasti siellä freedivinghelsinki.comista löytyy semmoinen pilottiohjelma, me tekee se. Okei, no mä ilman muuta menen. Joo, niin siellä on, siis on kyse oikeastaan siitä, että ymmärtää ensin, että millaisen hapen käyttö ja mikä siellä alkaa tuntumaan. Ja sitten siellä on pallea, vaikuttaa siihen, että pallea on meidän niin kuin tärkein hengityslihas, mikä tarkoittaa, että jos pallea on kauhean jumis, niin meidän vagushermo on koko ajan kireillä meidän pulssi saattaa olla 50 vuotta liian korkea. Sen takia, että venyteltiin vain etureisilihasta eikä ollenkaan pallealihasta, niin siellä on pallea niin kuin vahvistusharjoituksia ja sitten siellä on hengenpidätyksiä, mitkä lähtee pikkuhiljaa menee enemmän. Joo, mä ainakin itse huomaan, että mä siis sen verran on vapaasukellus, niin kuin mä tuossa kerroinkin, että
mökillä on frisbeegolf-rata ja joutunut vapaasukellusta harrasta, kun menee niin paljon, on niin huono heittää, että menee kiekkoja mereen, ja sitten niitä joutuu käydä sukeltaa, kun ne 20 kappale melkein maksaa. Ja se aluksi oli kato semmoista, että sille tälle räpeltää siellä, ja sitten kun pari kesää sitä harjoitellut, niin sitten on vähän silleen, että pystyy jo silleen niin kuin 20 sekuntia vetää siellä pohjassa ja etsiä, ai tossa se on. Tossa oli kato toi yleisin virhe, ja näin. Okei, no mitä pitää tehdä toisin? No jos haluaa vetää vaikka keuhkot täyteen, niin sit ne voi niinku silleen ihan oikeesti täyttää. Et jos mä täytän mun keuhkot, mä täytän ne tälleen. No nyt on niin täynnä. Nyt siellä on paljon enemmän ilmaa kuin jos mä tekisin tälleen. Aivan. Joo, koska okay. Sit keuhkot on meidän niinku isoin happivarasto kuitenkin. Juu. Joo. No entäs sit semmonen ees taas hengittäminen ennen sukellusta? Teeksä semmoista? No se on siis semmoinen juttu, että jos teen, niin teen siksi, että osaan ja olen harjoitellut sitä 20 vuotta. Mutta se on tyhmin asia, mitä voi tehdä ennen sukeltamista. Eli kun kaikki perustuu siihen, että se hiilidioksiditaso nousee, kun me ei hengitet sitä hiilidioksidia ulos, niin jos me nyt hengitetään, hyperventiloidaan ennen meidän sukellusta, niin se hiilidioksiditaso laskee, mikä voi johtaa siihen, tai siis se johtaa siihen, että elimistö ei ymmärrä, että nyt me sukellemme. Joo. Se ei ymmärrä laittaa niitä happea säästäviä toimintoja käyntiin. Rupee nupis heittää. No, rupee ensinnäkin heittää nupis, mutta aiheuttaa myös sen, että sä voit käyttää se kaiken hape ennen kuin se hiilidioksidi nousee sillä tasolla, että se antaa mitään varoitusta. Eli jos tässä nyt hyperventiloidaan ja pidetään hengitystä, niin ei välttämättä tunne miltä, ja yhtäkkiä lähtenyt tajuun. Ei ole kauhean terveellistä välttämättä, jos on vedessä. Joo. Eli siellä on aina. Pitää tietää, mitä tekee. Täytyy tietää, mitä tekee, ja vapaasukelluksessa tietysti tärkein sääntö, että ei koskaan sukelleta yksin. Ja se toinen on oikeasti turvasukeltaja, eli oikeasti katsotaan, koska jos se taju lähtee, niin kaikki tietää, millaisia käy. Ja jos sukeltaa, niin se vastuu täytyy kantaa, tietää, mitä on tekemään. Toi oli mulle uusi tieto, että mä oon ajatellut aina, että pelkään sitä sukeltaessa, että happi loppuu ja sitten on pakko vetää henkeä ja hukkuu sen takia. Joo, ei. Mulla käy silleen, että mun tulee silleen, että alkaa tuntua tolta, no niin mun pitää nostaa pintaan. Joo, se on palleja mukaan, se on ihan normaali. Että jossain kisoissa joku voi ottaa 300 palleja mukaan, niin se täytyy tulla ylös. Eli se palleja lähtee supistumaan. Jos sukelletaan matalassa vedessä. Sitten taas, jos sä sukellat syvälle, niin se veden paine aiheuttaa sen paineen tämän rintakehään. No mutta siitä ei tarvitse niin välittää, vaan jos siinä 300 kertaa semmoista kestää. Niin siitä ei niin silleen tarvitse. Täytyy tietää, eli jos harjoittelee, niin ei kannata tehdä silleen, että sukeltaa tuonne ja ottaa siellä 300 palleja nykäistä. Mutta jos sitä harjoittelee pinnan, niin ottaa ensin 1, 200, 300, 400. Joo. Okei. Okay. Mikä se sivu oli, mistä sitä pääsi harjoittamaan? Testaamaan sitä. freedivinghelsinki.com. Yes. Ja siellä on niin kuin ohjeet, miten päästä alkuun. Siellä on niin kuin 15 päivän ohjelma, no, mikä olisi nyt silleen palautteen mukaan, niin kannattaa tehdä vain 7. päivää asti. Mutta se tulee ihan kohta vaihtumaan. Mulla on seuraava 7. päivän ohjelma siellä tulossa. Okei. Okay. No tehdään me sillain, että mä teen sen 15 päivän ohjelma tai 7 päivää, joo, asti sitten 7 päivää. Ja joo, jossain vaiheessa, kun me tullaan sitten vetämään niin Instagram-liveä sukellustapahtumasta, missä sukellat, niin voidaan sitten katsoa, että miten homma on kehittää. Joo, miten. Ja soitat mun sitten, kun sulla tulee joku ongelma. Ja muistat nyt, kun sä tiedät, kun sä oot hengitellyt olleen vähän liikaa, niin sä tiedät, että jossain vaiheessa voi vähän pisteen sorun päästä tai voi tulla vähän tämmöinen olo. Niin tarkoitus on, että ei tule koskaan. Se johtuu vain siitä, että on hengitetty liikaa. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Oliko se niin, että sulla oli yli kuusi minuuttia silleen, että sä oot tullut veden alla yli kuusi minuuttia kerralla? Mutta jos sä nyt vetät silleen, että sä lähtisit vaan tuosta omaa enkkaa tekemään, teet tarvittavat harjoitukset tässä, hengittelet ja sitten pidätät nyt vaan tästä näin niin kuin hengitystä, niin paljon menisi nyt tuolle ihan ranteelta. Vartti olisi valmistautumista aikaa. No siis mä en tarvi niin paljon valmistautumista. Mä oon harjoitellut semmoisen tekniikan, että mä oon 2 minuutissa valmis. Okei. Joo. Mutta jos mä oon tässä pinnalla, niin se on, mulle on vaikeampi pidättää pinnalla hengitystä kuin vedestä. Mutta jos nyt väkisi pidättää niin kauan kuin pystyy, niin 5 minuuttia varmaan, tai vähän yli, se ihan riippuu.
Mitä sä veikkaat, paljon sulla menisi? No sanotaan, että ehkä minuutti on semmoinen, mitä niinku pystyisi varmaan nyt. Niin, mutta se minuutti on se aika, että se hiilidioksiditaso alkaa nousemaan ja elimistö huomaa, että okei, nyt me oikeasti sukelletaan, niin se ei ole se tunne, minkä takia täytyisi tulla ylös, vaan se on vähän niin kuin se tunne, että nyt meidän sukellus vasta vähän niin kuin alkaa. Kyllä. Mutta jos harjoittelee jotain muuta, ihan mitä tahansa, pelaa lätkää tai fillari, se, että paljonko sä pystyt kestämään siihen hiilidioksidimäärään, tottuu tosi nopeasti. Kyllä. Niin se hiilidioksidi, kun se hiilidioksiditaso alkaa nousemaan, niin jos tästä nyt pitäisi juoston keskustaa, niin kun se hiilidioksidimäärä nousee, niin se on se hetki, milloin ensimmäiseksi tulee se, että mä tilaankin taksi. Ja siihen tottuu siinä nopeasti. Ja se on suoraan kestävyyttä, kun sun ei tarvitse luovuttaa sen takia. Että niin, se on tavallaan niin kuin luovuttamista. Kyllä. Niin periaatteessa. Kyllä. Se on niin luovuttamista. Lihakset jaksaisi kyllä, kun vaan jatkaisi. Niin, eli niin. Se vaatii tuommoista niin epämukavuusalueelle menemistä. Niin, ja se niin, ei se nyt ole välttämättä. Mielenhallintaa. Ja... No ei se ole epämukavuus. Asioihin tottuu. Et joku sanoo, että kylmä vesi on kauhean kylmä, ihan kauhean kuin niin kylmä. Kaikki syö jäätelöä. Eikä siinä kylmässä ole mitään vikaa. Se on niin mielipideasia, että jos tykkää määritellä hiilidioksiditaso epämukavaksi, niin voi silloinkin tietysti. Mutta kun siihen tottuu ja ymmärtää, miltä se tuntuu, niin ei se tunnu mitenkään epämukavaa. Siis mä käyn kylmässä vedessä uimassa aina mökillä saunasta sen takia, että mun mielestä sen, kun nousee vedestä, niin se olo on niin hyvä. Mutta joka kerta se tuntuu ihan järkyttävän kylmältä ja mun pitää tehdä etukäteen päätös mennä sinne veteen. Niin, mutta tämä on just kun sä oot kuvitellut, että kylmä tuntuu, kun sä sanoit, että se tuntuu järkyttävän kylmältä. Niin. No sehän tuntuu järkyttävän, kun kylmä vesi tuntuu kylmältä. Mutta se, että onko sun mielipide se, että järkyttävä kylmä tuntuu jotenkin niinku ikävältä. Pahalta. Niin, okei. Koska eli... sehän tuntuu vaan kylmältä. Se on sama asia, että niin, mä aina lapsiin kiusaan. Niin, mutta onko tämä joku tämmöinen niinku biologinen juttu, että meillä elimistö niinku varoittaa sitä, että hei, että sä palellut, niin, että sen takia niinku äkkiä sen pois täältä. Sen takia se tunne on niin vahva, että se jää sun huomaamatta, koska jos sä jäät siinä kylmään veteen, sun lähtee henki. Joo, niin. Aivan. Niin. Ja se on sama puolustus. Asia, se on sama asia, kun pidätetään hengitys, niin jos on kauhean kiire ja stressi ja lapsikin huutaa ja pitäisi siivotakin tässä vielä joku on tulos, niin ettei vahingossa käy silleen, että me ei huomaa hengittää, niin se tunne on oikeasti vahva. Mutta jos sen tekee rennosti, ajatellen sitä asiaa, mitä tässä tapahtuu, niin se kylmä on vaan kylmä. Se on vaan kylmä. Että jos on vettä nenässä, niin se tuntuu vaan siltä, että on vettä nenässä. Ei se tunnu mitenkään ikävältä. Aivan. Ei ole koskaan tuolta kautta edes ajatellut. Tämä on ihan uusi lähestymistapa koko asiaa. Tuohon kylmään veteen. Joo. Siis mä luulen, että tulisessa ruuassa on... Mä ei ole pitkään, kun mä katsoin jonkun videon, missä niinku kaveri veti ihan niinku överitulista safkaa. Siis niinku oikeasti jotain... En muista niitä kertoimia, mitä ne kastikkeet oli. Mutta siinä niinku kerrottiin just siitä tavallaan kanssa, että se tulinen, niin se on vaan tulinen, ja se on joku, mikä täällä, niin kuin, että tavallinen ihminen, joka ei ole paljon sitä harrastanut, niin se on niin kuin silleen, että pah! Joo, silleen, mikään ei ole menossa rikki, kukaan ei tehdä puukkoa sun kurkkuun, vaikka se tuntuu. Joo, mutta se tyyppi, joka siinä videolla söi, ei, se oli silleen ihan niin kuin, se pystyi hallita sen tilanteen, ja kyllähän niin kuin normi ihmiselle, niin siinähän tulee se pelko, että mulla palaa suu. Se on just tämä pelko. Niin, eikö mä just, että niin, nyt me mennään varmaan takaisin siihen pelko-teemaan, että sehän meitä niin kuin kahlitsee. Kun me ei tiedetä, mitä tässä tapahtuu, mihin tämä johtaa, niin se on pelottavaa. Joo. Ja silloin elimistö ei ole rennostilassa. Mm. Silloin käynnistyy adrenaliin tuotanto. Mun mielestä on tosi mielenkiintoista, että mä etukäteen ajattelin jotenkin tätä, kun puhuttiin Joonaksen kanssa aiheesta ja tästä sun tarinasta ja muuta, niin mä etukäteen ajattelin, että tämä on hirveästi sitä niin semmoista justiin mielenhallintaa, pelohallintaa. Jotenkin musta tuntuu, että oikein näitä asioita tehtynä, niin se pelko on tosi kaukana siitä sun arkipäivän tekemisestä. Niin, mun ei tarvi koskaan vähän niin kuin kohdata sitä, koska mä pystyn pysäyttämään se, että se ei lähde koskaan niin kuin kasvamaan siinä pelkoon asti. Mutta sehän on ammattimaisuus. Mm. No sehän on kauhean kätevää. Pelkääksä? No, onko sulla asioita, mitä sä pelkäät? Ja mitä sä et pysty tavallaan käsittelemään noin? Koska meillähän varmaan kaikilla niitä on. Joo. Mä oon niin siinä hyvä tilanteessa, että
Mutta mä epäilen, että pelon määrä on vakio. Se vaan sitten siirtyy oikein, että ihmisen vaan täytyy pelätä. Hei, mitä sä pelkäät? No, mutta mä esimerkiksi pelkään pimeää. Okei, okay. Siis pelkään pimeää. Joo, mä pelkään pimeää. Mä en pelkää semmosia konkreettisia asioita, mihin mä voi vaikuttaa. Niitä mä en pelkää, koska niihin mä voi vaikuttaa tai mä voi väistää se tilanteen. Vähän niin kuin silleen. Mutta nyt esimerkiksi viime kesän, joka aamu me lähdettiin sukeltaa uikkareista tuosta Virkiväärästä. Siinä on 12 metriä vettä. Pelkät uikkarit, vesi on 5 asteinen siellä pohjalla. Eli se on oikeasti ihan kylmää kuin jäänkin alla. Ja kun sä meet siinä uikkareissa ja sä sukellat siinä pimeeseen, Virkitä vieressä ja pohjassa voi olla ihan mitä vaan. Ja sitten se on välillä semmoinen, että siellä näkee metri, mutta välillä on silleen, että kun mä vedän siitä köydestä, mä katson tälleen, mä näen kättä niin kuin tähän asti. Mm. Ja siellä on se niin kuin kerroksittain. Eli mä näen, että ensin mä oon tässä kirkkaammassa vedessä ja nyt mun käsi menee tuon pimeeseen mustaan, mä en tiedä. Niin mua oikeasti pelottaa. Että mulla kävi monta kertaa, että en mä pysty menemään sinne. Ja kun siellä siitä tulee vielä sellainen niin kuin ruskea, pimeä juttu, niin se olikin mun, siis kesätreeni oli se, että mä menen harjoittelemaan, missä tuntuu. No onko sä määritellyt tarkemmin, että mikä se, mitä siellä pelossa on? Onko siellä joku semmoinen, että joku tarttuu suhun vai? Joo. Siellä mua pelottaa siis. Siellä on merimörkö. Joo. Merimörkö, joku lonkero eläin ottaa mun jalaskiin tälleen. Joo. Siellä voi olla joku tietysti meduusen muovi. Jos mä osuisin muovipussiinkin siellä, niin se olisi niinku tosi pelottavaa. Joo. Okay. Tää on silleen mielenkiintoista. Mä olin justiin reissussa ja eilen on tuossa vaimon kanssa saunassa, oli niin vaimo sanoi, että se ekana iltana nukkuu valot päälle, kun se pelkää pimeitä. Mä oon just sanonut, että mun pelot on sitten semmosia lapsenomaisia pelkoja. En siis naura sen takia, että se on niinku vähäteltävä asia, mutta huvittava vaan, että... Mutta se on jännä juttu, koska tämmöisissä asioissa, kun se pelko tulee, niin sit mä menin just harjoittelemaan siellä, kun oli yksi semmoinen päivä, että se oli semmoinen tosi selkeä raja, että ensin mä oon kirkkaassa vedessä ja tossa se vähän niin kuin on. Niin se on käsittämään, nyt mä menen siihen ja mä hiivin siihen, ei pelota. Ja sit kun mä menen siihen, nyt pelottaa ja tämä pelottaa muuten täysin. Et mitä tässä tapahtuu, meni puoli sekuntia aikaa, ensin ei pelottanut yhtään ja sit tulee ihan... Mutta sehän onkin semmoinen irrationaalinen juttu. Niin ja se on. Järjellä selittämätön. Joo. Mä muistan pikkusena, kun mä pelkäsin ukkosta tosi paljon pikkupoikana. Nykyään en pelkää. Niin mä yritin järjellä sitä selittää niin kuin itselle, mutta se ei auttanut sen takia, kun se tunne oli niin voimakas. Mutta tänä päivänä mä pystyn monia asioita, semmoisia asioita, niin kuin, mitkä pelottaa, niin mä pystyn järjellä itselleni niin perustelemaan ja selittämään, että tämä, niin kuin, ei tässä ole niin kuin mitään, tämä on ihan selkeä tälle. Ja se. Niin just, ja sitten kaikki semmoiset asiat, niin pystyy joten niin kuin vaikuttamaan. Mm. Mä en osaa käsitellä niin, mutta sitten mä pelkään pimeen. Kyllä. Mä en näe mitään. Se on paha. Joo. Mut pelko mä oon ajatellut. Jotenkin silleen, että kun tulee pelko, niin se pelko tulee jotenkin siitä, että on epätietoisuus. Että sä pelkää sitä, mitä sä et niinku tiedä, mitä tulee. Niin, mitä tapahtuu. Niin. Joo. Ja mitä enemmän sit tietysti määrittelee jotain valmiita polkuja, että asioita pitäisi mennä näin ja näin ja näin ja näin ja näin, niin sen helpompi on ruveta pelkäämään, että kun jossain kohtaa se ei mene silleen, niin sitten alkaa pelottaa, että mitä tässä nyt sit oikein tapahtuu. Kyllä. Eli jos ei tekisi tämmöisiä polkuja, eli munkaan ei olisi tarvinnut perä sitä pimeäseen menoa tälleen, jos mä olisin voinut vaan sitten pysähtyä, enkä mennä. Mutta tämmöiseen keittiöpsykologiaan liittyy se, että meidän täytyy vähän pohtia tätä pelkoa, että mistä tämä juontaa juuressa. Ainakin muistan joskus lukeneeni niin, että tämä on jostain evoluution alkuhämäristä, että me ollaan pelätty, kato jotain... että meidät syödään tai joku. Niin, ja meidät syötiin. Niin, just niin. Mm-hmm. Ja sitten pelko on tunne vaaraa vastaan. Niin. On joku vaara, ja sitten me ruvetaan pelkäämään, niin se on suojautumiskeino. Ja sitten me aletaan toimia. Niin, siinä on kolme tapaa, niin kuin se, että taistele tai pakene tai jäämme nyt paikalleen. Mikä on sun keino? Onko se niin kuin eti, niin kuin nyrkit, vai juoksitko karkuun, vai onko sille täysin lamautunut? Nämä on niin ne kuulemma, ne psykologiassa niin käytetyt keinot. Joo, mutta kyllä se pelko sitten, niin en mä tiedä. Mä en oikein tiedä. Se... Lähetään siitä, että kaikista paras olisi kuitenkin aina vasta karkkuun. Niin, helpoinhan se on, mutta siis tämähän silleen tämmöisessä niin kuin miehisessä... Miesten keskuudessa, ei välttämättä, mutta miesten keskuudessa vaikka yöllä snäkärillä tulee pikku kärhämä.
tai säikähät jotain, niin toinen vetää sen saman tien lättyy, toinen lähtee täysin karkuun, kolmas ei tee mitään. Siinähän toteutuu ne keinot käsitellä. Niin no mä en oikein tiedä. Mä varmaan jotenkin vaan pysähtyisin ensin. Mutta se on varmaan myös, että nyt kun on paljon niin kuin sukeltanut ja joutunut käsittelemään näitä, eli siellä veden alla, jos siellä tulisi joku tilanne, tai jos siellä säikähtää jotain, niin se on myös niin kuin oppimisasia, että ensimmäiseksi niin kuin pysähdytään. Mm. Ja sitten ajatellaan, mitä tässä tapahtuu. Mutta selkeästi sä rupeat työstämään sitä, että jos sä oot pelännyt sitä, niin sä meet sitä kohti ja teet sitä niin, asiaa. Niin, niin, että kyllä sulla ihan selkeästi joo, on... Niin kuin... joo. Ja joskus, mulla on myös korkea paikka tuommoinen. Kammo. Se, niin, mä en tiedä, onko se kammo, koska mä menen myös korkeisiin paikkoihin, mutta jos mä menen korkeisiin paikkoihin, niin mulla alkaa esimerkiksi jalkapohjis. Ensimmäinen oire on se, että mulla alkaa jalkapohjis vähän niin kieltäimään. Ja se liittyy jostain, se on joku ihan fyysinen reaktio, eli samalla kuin hyperventilaatio, eli hiilidioksiditasot menee varmaan sekaisin. Mm. Mulla on myös korkean paikan kammo, vaikka olen työskennellyt koko ikäni katoilla ja korkeilla paikoilla, mutta pelkään korkeita paikkoja, ihan oikeasti, vaikka sitä niin kuin ajatellaan, että höpö höpö, ettei pidä paikkaa. Mulla on silleen, että jos niin kuin laulaakin korkealta, niin vähän huippaa. mutta se on semmoinen asia, minkä mä pystyn niin kuin järjellä voittamaan sen pelon. Niin, ja sitten jos on... Et se on vaikka johonkin torniin kiipeäminen esimerkiksi on niin kuin semmoinen homma, tai nykyään aika harvoin on, mutta muistan vaikka semmoisia, että on pitänyt kiipeä vaikka 9-kerroksisen kerrostalon katolle ulkotikkaita. Mikä on semmoinen mun mielestä aika HC-suoritus, että sille puolesta välissä sä vedät sitä, niin kun ramppaat tälleen näin, niin sitten tätä katot alatioon silleen, että tämä on oikeasti. Ja sitten vielä 15-20 vuotta sitten ei ollut mitään turvaköysiä siinä kiinni, kun mentiin vaan ylös. No, eikö se ollut mitään? Ei ollut. Tosi pelottavaa. Niin on, se on pelottavaa. Kannattiko? Eikö siis sen työn puolesta? Se oli ihan normaali. Sitten vedettiin kato köydellä maalipurkit perässä ja ruvettiin maalan kattoon. Et se oli 20 vuotta sitten, se oli vielä ihan semmoinen normisuoritus. Mutta se oli pelottavaa, mutta mä tiesin sen, että jos mä pidän tästä kiinni ja otan tuosta seuraavasta kiinni ja sitten vasta irrotan tänne, niin toistan vaan, niin mä pääsen sinne. Ja järki auttoi siihen pääsemään. Mutta onko tossakin tavallaan se, että kun tosi monilla ihmisillä on esimerkiksi lentopelkoa. Jotkuhan pelkää laivaa, niin kun lähtee, joo. Niin onko se tavallaan, että jos nyt ruvetaan niin miettimään, tässä käytiin tosi pitkä ja mielenkiintoinen keskustelu tuon sukeltamisen tiimoilta ja niin kuin hengenpidätys ja kaikki näin, mutta onko se niin, että kun puhutaan hallinnan ympyrästä, niin tässähän ehkä voitaisiin jollain lailla mennä siihen samaan ajatukseen, että niihin asioihin, mihin sä pystyt vaikuttamaan, niin sä pystyt sen pelon tavallaan voittamaan tai miksi sitä nyt sitten halutaan kutsua, mutta sitten jos ajatellaan, että sä oot lentokoneessa, niin ethän sä voi vaikuttaa siihen kovin paljon, että sä istut sinne, sä oot niinku matkustajana. Niin. Tai sä oot laivassa, niin sä oot matkustajana. Niin siellä ei ehkä ihminen pysty sitä pelkoa, niinku, koska sulla ei ole tunne, että sä pystyisit nyt vaikuttamaan niin, siihen. Että pysy... Niin, sä et ihan oikeasti, mutta sit jos sä lähdet sukeltamaan. Niin, tai jos mä ajan omaa venettä, niin ei pelottaa. Niin, se on sun hallinnassa. Se on sun hallinnassa, ja sä tiedät. Mä tiedän, mitä mä oon tekemässä, koska... mä voin kantaa sen vastuun. Joo, koska mä oon... Siis mä oon tosi läheltä seurannut niin kuin esimerkiksi lentopelkoa ja tiedän ystäviä ja monia tuttuja, jotka niin kuin oikeasti sanoo, että se on niin kuin tosi paha istua koneeseen. Mm. Ja mä oon niin kuin miettinyt, että mua ei taas ole ikinä lentäminen pelottanut. Kyllä se joskus jännittää, mutta ei ole pelottanut. Mutta mä jotenkin nyt ehkä tämänkin keskustelun, tämä on ollut todella mielenkiintoinen niin kuin keskustelu, että silloin kun sä pystyt vaikuttamaan, että jos ajatellaan, että Johanna sukeltaa jään alle, yli 100 metriä, niin sä pystyt kuitenkin niinku itse vaikuttamaan sit koko ajan sen sukeltamisen aikana, että jos rupeaa tuntumaan jossain kohtaa, niin nousen pintaan. Ja se kaikki on tavallaan sun hallinnassa. Ja selkeästi mun mielestä ainakin vaikuttaa siltä, että sä työstät jo paljon ennen kuin ollaan siinä pelkotilanteessa. Niin sä oot jo käsitellyt niitä asioita, sä työstät jo sitä juttua, niin onko tää niinku se juttu, voisiko sanoa niin kuin kuulijoille ja katselijoille, että onko tuossa niin kuin ohje siihen, että miten voittaa pelkoja, että tehdään jo toimia ennen kuin ollaan siinä paniikin päällä tilanteessa. Mä annan noin vapaasukelluskoulutettaviin joskus sellaisen kotitehtävä, että pitää valita joku semmoinen tunne. Tämä on hyvä, että tämä on niin kuin paljonko ärsyttää tehtävä. tai että mistä tuntuu, kun ärsyttää. Että pitää valita joku kohde,
mikä toistuu aina, että kokee semmoista ärsyntymisen tunnetta. Esimerkiksi liikenteessä toiset ärsyntyy, kun joku ajaa väärin. Ja mun teini-ikäinen poika, kun mä sanoisin jotain, se vastaa joo joo, niin mullakin niin valitsee semmoisen, mikä toistuu usein. Ja sit kun huomaa, että no niin, nyt mua ärsyttää, niin siitä tulee joku ihan fyysinen tunne johonkin. Jossain tuntuu, kato, kiristää otsas tai henkeä ahdistaa tai jotain, ja se tulee jostain, että fyysisesti tekee jotain. Joo, aivan. Niin se on joku fyysinen tunne, mikä siellä oikeasti tuntuu. Niin sitten kun ärsyttää, niin sitten mietitte, että miltä se tuntuu, kun ärsyttää. Missä kohtaa se tuntuu ja millaiselta se tuntuu ja kuinka paljon. Mutta siinä on vaan se, että koska se ärsyttää niin paljon, niin ei huvita tehdä tuommoista. Eikö ottaa sen, mikä vaan puoliksi ärsyttää. Niin onkin, joo, ei semmoista, mikä aloittaa, on punaiselle. Niin, niin. Aloittaa siitä, mikä ärsyttää. Vähän voisi pikkuhiljaa siirtyä. Niin toihan on osaltaan myös semmoista tämmöistä itse tuntemusta ja itse hillintään liittyviä juttuja, itsensä kehittämiseen liittyviä juttuja. Mutta samalla kuin se hengenpidätys, niin kaikki muutkin tunteet perustuu tähän samaan asiaan. Et kun sä opit tunnistamaan, miltä se konkreettisesti tuntuu, niin se ei lähde niinku kasvamaan sen takia, että sä jatkat jotain sitä tekemistä. Pystytäänkö nyt niinku suoraan tätä käyttää tuohon pimeän pelkoon? Että jos sanoin, niin pelottaa pimeästi, niin, missä se tuntuu? Niin just niin, eli kun menee pimeeseen ja sitten pelottaa, niin se on just se, että missä se tuntuu. Joo. Koska se pimeä pelko aiheuttaa me hengitetään nopeammin tai me jännitetään jotain ihasta jossain. Että sitten kun meitä oikeasti pelottaa, niin sitten me voidaan vaan päättää sen jälkeen, ettei me tehdä silleen. Joo. Koska sit niin ruveta sitä fyysistä toimintaa. Niin, ensin täytyy ymmärtää, että mitä me tehdään, missä se tuntuu, mitä tapahtuu. Aivan. Ja jos sanotaan, että paniikkikohtaus, niin paniikkikohtaus yleensä laukee siinä vaiheessa, kun me ollaan hengitetty meidän hiilidioksidi ulos, eli meidän hapea hiilidioksidi osapaine menee sekaisin. Niin paniikkikohtaukseen sitä tosi harvoin tulee, jos esimerkiksi pidättää hengitystä. Aivan. niin siitä tulee se tunne. Sitten vaan pelottaa ihan kauheasti, mutta se ei johda siihen paniikkikohtaukseen. Kyllä. Kauhe kätevä. On todella kätevä. Tämä on mielenkiintoista. Joo. Eli tämä vaikuttaa siltä, että tässä on paljon niin kuin hyviä juttuja tämmöisessä haastateltamisessa. Niin, ja kun se hengenpidätys on niin semmoinen perimmäinen asia. Ja kun se oikeasti vaikuttaa siihen, että oikeasti, jos sä lähdet tuossa treenaamaan ja sä haluat treenata kestävyyttä esimerkiksi, niin sä harjoittelet siinä sitä, että sä pystyt sietämään korkeampaa hiilidioksidiosapainetta, ja kun sä pystyt sietämään sitä paremmin, niin sun elimistö alkaa kehittää erilaisia asioita. Joo. Meillä on tuommoinen 2-vuotias kerttutyttö, jonka kanssa omatoimista vauvauintia harrastettiin, kun se oli, olisiko se ollut 2-3 kuukautta, kun käytiin ekalla kertaa Flamingossa. Ja Porvossa ei ollut tämmöistä järjestettyä vauvauintia, niin me ollaan itse netistä katsottu YouTubesta, että miten sitä niin kuin harjoitellaan. Nyt se 2-vuotiaana niin sukeltaa paremmin kuin ui. Niin, mutta sitten mä oon niinku ihmetellyt ja katsonut sitä, että sehän on tuollaiselle pikkulapselle se on ihan älyttömän luontevaa, että vesi on luonteva elementti, ne on ollut 9 kuukautta vedessä niinku äidin kohdussa ja pidättää hengitystä, että se refleksiä on niinku ihan pikkulapsella, vettä kun menee, niin se on heti hengitys lukossa. Ja joo, ne lapset osaa automaattisesti. Joo, niin se on ollut niinku hieno katsoa. Älä lait sitä uimakouluun, koska sitten se menee piloon, koska lapsethan oppii uimaan silleen, että ne oppii uimaan sukeltaa, että ne käy uimakoulussa, se häiriintyy, koska niin sanotaan, että täytyisi pysyä jotenkin pinnalla. Okei. Okay. No me ollaan siis kato just mietitty, että laitetaan kun meidän tyttö on puhunut, että se haluaa uimakouluun. Mutta sä oot sitä mieltä, että sinne ei kannata mennä. No kannattaa mennä uimakouluun. Pitää huolehtia, tämä on sama juttu, että jos vaikka, niin pitää huolehtia, että silloin sit aikaa, että sitä ei kannusteta vaan siihen, että on kauhean tärkeää, että sä pysyt pinnalla. Joo. Kyllä. Niin. Ja kun mä oon just katsonut sitä kerttua, kun se ei osaa uida, niin sehän menee vaikka esimerkiksi lasten altaassa, missä on niin tämän verran vettä, niin sehän syöksyilee tälleen. Just niin. Ja sitten se tulee pintaan ja tälleen, kun se ei osaa uida ollenkaan. Niin. Ja se olisi meidän kaikille muillekin, se olisi se luontainen tapa edetä. Joo. Niin käy vaan silloin teillä ottaa uutta. Mä ihmettelen, että kuka on keksinyt se, että pitäisi olla kauhean kovaa. Niin, ja pääpinnalla. Mitä hyötyy siitä? Niin, kovaa ja pääpinnalla. Niin. Näistä kato opitaan uusia asioita. Näin sitä joka ilta ja päivä voimme oppia jotakin uutta. Joo.
Tämä on ollut mielenkiintoinen. Tunti on vierähtänyt aika nopeasti. Se jo meni. Nyt se jo meni. Joo. Näköjään. Vähän reilu. Mutta todella mielenkiintoista keskustelua. Ja pelko. Joo, se on iso teema. Me ei ihan päästy vielä asiaan. Mun mielestä tämä oli, todella hyvä, koska mulla oli ennakko ihan erilainen ajatus tästä, että miten tätä niin kuin pureskellaan, mutta oikeasti toihan se on se juttu, niin kaikille tehdä asioita ennen kuin pelottaa. Just mitä sä puhuit tuosta, mun mielestä tämän illan paras anti itselle oli se, että sä tunnistat siinä vaiheessa, joku alkaa edes jännittämään, joka on kaukana vasta pelon esiasteessa. Sä teet siellä jo toimenpiteitä. Jos siinä vaiheessa lähtee joku kotiin, niin ei pelot sit koskaan. Ei, mutta sä olet tekemään siinä vaiheessa töitä sen asian eteen, jotta sä voit tehdä hyvän suorituksen. Kyllä. Ja totta kai, jos ollaan maailmanmestareita, niin totta kai se tasokin täytyy olla niin kuin maailmanmestaruustaso. Ja sullahan niin toi tekeminen on siellä maailmanmestaruustasolla. Miten sä valmistat, mitä sä teet? No väliin tuntuu, että aika kaukana. Se joskus maksaa. Kyllä. Mut joo. Mielenkiintoinen ilta, mielenkiintoisen aiheen ja ennen kaikkea mielenkiintoinen vieras. Kyllä. Kiitos Johanna, että saatiin tulla tänne sinun keittiöön. Keittiöpsykologia. Joo. Ja kiitoksia teille kuulijat, katsojat. Sieltä on itse asiassa tullut yksi kommentti. Viltsu on laittanut asiallinen ja iso peukku. No niin. Yes. Semmoinen tällainen kyssäri. Ei ole valmis, en ole etukäteen pyytänyt sua miettimään mitään, mutta extempore, sulla on kuitenkin ihan selvästi pikkusen taipumusta tuollaisen extempore-meininkiin, niin tämäkin voisi lähteä. kenet sä haluaisit nähdä nappipodcastin vieraana, jos saa ihan vapaasti listalta ottaa ihan kenet tahansa, mitä rajoituksia. Ihan ketä vaan. Ihan ketä vaan. Mä oon tosi huono. Unohdetaan. Mä en vastaa tähän kysymykseen. Sekin on ihan hyvä vastaus. Se on teijät kaksi ainakin. Joo, hei. Saadaanko tulla vetämään jossain vaiheessa Instagram-live? Joo. Silleen, että ollaan sukeltamassa. Ollaan uikkarit hommissa, uikkarit päällä, me tullaan myös sukeltamaan ja käydään vähän katsoa, että miten sukeltaminen oikeasti tuolla käytäntötasolla menee. Ja ennen sitä mä vedän sen 15 päivän harjoituksen tuossa hengityksessä, niin kyllä mä nyt sanoisin, että mun sukellusennätys muistaakseni, niin mä oon sukeltanut kyllä Porvoossa niin 25 metriä sen syvä alta päästä päähän. Mun mielestä se on ihan jees. Mä oon tehnyt tutkimusta, ja se johtuu siitä, että se allas oli 25 metriä. Miten sä? Mä oon joskus aikanaan lapsena harrastanut siis snorkkeliin. Mä en tiedä, ei se ollut vapaasukellusta. No se on siis, vapaa, se on no periaatteessa joo. Siis mä kävin ihan niin tämmöistä koulua, uimakoulua. Se oli se niin paikallinen sukellusseura, joka järjesti. Niin mä muistan, että siellä on kanssa 25 allas. Niin mä oon vetänyt sinne altaan toiseen päähän, eli 25 ja sitten puoleen väliin. Niin. Mitä siitä tulee? 37,5. Ja mä oon niin aina ajatellut, kun mä soitin junnuna, niin puhalliso, siis vetopasuna, niin mä ajattelin, että mulla on jotenkin hyvät keuhkot, että mä sen takia sukelsin. Niin kuin. Joo, mutta se on varmaan, että sä osaa muottaa sun keuhkot täyteen. Niin, kyllä. Siitä se varmaan johtuu, mutta sitä mä oon naureskellut, että mä tein tämmöistä tutkimusta, koska ne ihmiset, kenellä on ollut 25 metriä allas, niin ne on pienet sukeltaa 25 metriä. Ne ihmiset, kenellä on ollut 50 metriä allas, niin ne kaikki on sukeltanut 50 metriä. Nyt kun sä oot harrastanut, jos teillä olisi ollut 50 metriä allas, niin sä olisit mennyt 50 metriä ja tullut vielä puoleen väliin. Voi olla. Joo. Hei, mahtavaa. Me päädytään tällä kertaa tämä lähetys täältä Lauttasaaresta tähän ja toivotetaan kaikille kuulijoille, katselijoille hyvää illan jatkoa ja kahden viikon päästä uusilla aiheilla ja uusilla vierailla ollaan liikenteessä vielä. Ei kerrota, koska me ei tiedetä, että kuka me vieraana silloin on, mutta tiedetäänkö me? Ei vielä ole ihan varmuutta. Jätetään se kyllä tällä viikolla varmuutta. Se selviää lähitulevaisuudessa. Ei muuta kuin kaikille voimaa loikkii. Pidättäkää hengitystä, vetäkää välillä happea ja pysykää pinnalla. Eihän pinnalla tarvinnut pysyä. Ei se ollut tärkeää. Pysykää hengissä. Pysykää hengissä, se on paljon tärkeää. Hyvä. Moi moi. Moi moi. Moi.